Meillä oli saarnaajilla ollut pitkään aikaan sellaisia tapahtumia ja kokoontumisia, ihan muutamia lukuun ottamatta tässä maaliskuun jälkeen. Ja eilen keskustelin yhden työtoverin kanssa, jonka kanssa olimme työntekijäpäivillä Helsingissä. Ja olimme suuressa hotellissa, en muista oliko peräti 13 kerrosta siinä hotellissa. Sitten aamuna lähdimme sieltä hotellista aika kiireellä ja menimme hissiin ja oli kova, paljon niin kuin keskusteltavaa. Ja sitten sanoin hänelle hetken päästä, että kyllä nämä koneen hissit ovat todella hyviä, aivan äänettömiä ja hiljaisia. Ja hän sanoi, että todella kyllä on ihmeellinen tämä koneen hissi, kun ei mitään ääntä kuulu. Ja sitten me huomasimme, että emme ole muistaneet painaa nappulaa. Sitten menimme alas sinne alas, ja kuinka ollakaan, kun avasimme sitten hissin oven, niin sitä oikealta käveli kaksi miestä haalarit päällä, ja kummassakin haalarissa luki kone selässä. Ja sanoin niille miehille, työmiehille, että kuule, arva miten meille kävi, että kehuttiin teidän hissejä, että ovat niin hiljaisia, että mitään ääntä ei kuulu, mutta unohdettiin painaa nappia. Ja se toinen mies se alkoi nauramaan, että nyt hänellä on juttu, kun hän näkee kohta työjohtajansa, että heidän koneen hissit ovat niin hyviä, että ei ääntäkään kuulu. Ja muisteltiin sitä hiljaisuutta, joka voi hississä olla, että pitää muistaa painaa sitten nappulakin. Luen tämän ehtoollisjuhlan juhlasta seuraavaksi täältä Raamattua Jumalan sanaa Matteuksen evankeliumin luvusta 27, jakeesta 50 jakeeseen 52. Niin Jeesus taas huusi suurella äänellä ja antoi henkensä. Ja katso, temppelin esirippu repesi kahtia ylhäältä alas asti, ja maa järisi, ja kalliot halkesivat. Ja haudat aukenivat, ja monta nukkurien pyhien ruumista nousi ylös. Ja he lähtivät haudoistaan ja tulivat hänen ylösnousemuksensa jälkeen pyhään kaupunkiin ja ilmestyivät monelle. Tänään on ehtoolliskokous ja ymmärrämme kaikki, että meidän huomiomme tulee kiinnittyä tänään Jeesukseen ja hänen työnsä ja tekonsa meidän kaikkien ihmisten puolesta näihin Matteuksen evankeliumiin talletettuihin sanoihin. On koko maailman itse asiassa historian käännekohta, se mitä Jeesus teki meidän puolestamme ristillä. Matteus kirjoittaa, että Jeesus huusi suurella äänellä. Johanneksen evankeliumissa kerrotaan, että hänen huutonsa oli, että se on täytetty. Joka kreikassa on yksi sana, tetelestai, se on täytetty. Sovitus, pelastustyö meidän ihmisten puolesta oli täytetty. Hän antoi henkensä ristillä. Aikaisemmin Jeesus puhui henkensä antamisesta ja hän sanoi, ei kukaan sitä minulta ota. Minulla on valta antaa se ja minulla on valta ottaa se jälleen takaisin. Aivan inhimillisesti katsottuna käsittämätöntä ja käsittämättömiä ilmaisuja, että on valta antaa henki pois, on valta ottaa se henki jälleen takaisin. Tässä puhutaan Jeesuksen kuolemasta ristillä. Meidän sydämemme tulisi uudelleen ja uudelleen pysähtyä itse asiassa siihen kaikista tärkeimpään ja ytimeen ja keskiöön. Kristuksen ihmeellinen työ meidän heikkojen, vajavaisten ihmisten puolesta. Tässä puhutaan Jeesuksen täydellisestä työstä. Se on täytetty. Puhutaan Jerusalemin temppelistä ja puhutaan myöskin haudoista. Jeesuksen kuolemaa. Koko tapahtuma on inhimillisesti käsittämätön ymmärtää. Muun muassa se, että Jeesuksen kuolessa haudat avautuivat ja monien nukkuneiden pyhien ruumista nousi ylös. Ja Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen he ilmestyivät pyhässä kaupungissa, eli Jerusalemissa. Juutalaisethan haudattiin erilaisella tavalla kuin me täällä Suomessa ja länsimaissa. Heidän hautansa päällä oli kivi, paasi tai jopa kiviä kasattu ja rikkaimmat haudattiin kalliohautaan. Käsittämätön hetki, että edesmenneet nousevat tai monet heistä nousevat ylös ja ilmestyvät pyhään kaupunkiin.
varmasti täynnä dramatiikkaa se päivä, jolloin lähiomainen, joka on nukkunut pois vuosia sitten, ilmestyy oven edessä kertomaan, että hän on noussut kuolleesta. Jeesus on tehnyt ihmeellisen työn. Tässä puhutaan myöskin Jerusalemin temppelistä, joka oli ja on edelleen juutalaisille ja juutalaiselle uskonnolle yksi niistä tärkeimmistä kohteista ja rakennuksista, joka tiedämme kaikki, että Jerusalemin temppeli tuhoutui vuonna 70 jälkeen Kristukseen, eikä sitä ole rakennettu tähän päivään mennessä uudelleen. Itä-Euroopassa, missä mekin olimme lähetystyössä, on paljon askenaasi juutalaisia, joiden esivanhemmat muuttivat Ranskasta ja Saksasta keskiajalla Ranskasta ja Saksasta Itä-Euroopan maihin, ja heitä sanotaan askenaasi juutalaisiksi. Heidän häissään on aivan erikoinen tapahtuma, nimittäin häätilaisuuden ja hääjuhlan keskellä morsian ja sulhanen ovat vierekkäin, ja morsiammella tuodaan pieni pikari viiniä. Morsian nauttii tämän viinin ja antaa sitten viinilasin sulhaselle. Sulhanen nauttii viiniä, pitää viinilasia hetken kädessään ja pudottaa viinilasin alas lattialle ja särkee viinilasin kantapäällään tuhanneksi sirpaleiksi, koska temppeli on tuhottu. Suurimman 1900 vuotta sitten, suurimman juhlan, hääjuhlan keskellä temppeli on tuhottu. Se on juutalaisen sydämessä ja sisimmässä sellainen elävä todellisuus vielä tänäkin päivänä. Länsimuurilla, eli itkumuurilla, juutalaiset rukoilevat, itkevät, tuovat esirukousaiheita. Temppeli. Jeesuksen kuoleman keskellä tai hetkellä puhuttiin temppelistä ja sen väliverhosta, eli esiripusta, josta Heidikin mainitsi erään laulun alussa ja laulussakin siihen viitattiin. Tämä Jerusalemin temppeli, jossa oli monia monia huoneita, Jerusalemin temppelin keskeisen ydin oli kaksi huonetta. Niiden nimi oli Pyhä ja toisen huoneen nimi Kaikkein pyhin. Niiden välissä oli väliverho eli esirippu. Tämä väliverho, esirippu, erotti nämä kaksi huonetta toisistaan. Väliverho oli noin 18 metriä korkea, 9 metriä leveä ja 10 senttiä paksu, jämerän miehen nyrkin paksuinen väliverho. Sisälle kaikkein pyhimpään ei voinut mennä kuin yksi ihminen, ainoastaan kerran vuodessa, ylimmäinen pappi. Ja kun hän meni kerran vuodessa suurena sovituspäivänä, Jom Kippur-päivänä, hänellä piti olla mukanaan vierasta verta, eläimen verta, ja hän sovitti omat syntinsä ja kansan tahattomat synnit. Yksi kerta vuodessa yksi henkilö. Kun Jeesus kuoli ristillä kello 3 iltapäivällä, niin tapahtui tämä ihme. Tämä paksu temppelin esirippu, väliverho, repeytyi ylhäältä alas. Tämä hetki, sen täytyi olla käsittämätön näille ihmisille. Kello 3 iltapäivällä, iltasuistutuksen aikana, oli paljon papistoa pyhässä palvelemassa Jumalaa. Yhtäkkiä temppelin esirippu halki ylhäältä alas asti, ja he näkivät suoraan kaikkein pyhimpään, minne ei saanut katsoa eikä minne voinut mennä. Hetki oli varmasti heille, he eivät voineet käsittää tätä. Jeesus kuoli ristillä. Raamattu sanoo, hän meni oman verensä kautta kerta kaikkiaan kaikkein pyhimpään ja sai aikaan iankaikkisen lunastuksen. Tekstiyhteydestä ymmärrämme, että todellisuudessa Jeesus meni taivaalliseen kaikkein pyhimpään. Maanpäällinen pyhäkkö oli vain sen kuva ja hän suoritti lunastuksen ja sovituksen. Se tapahtui noin 2000 vuotta sitten. Tänä päivänä tämä sanoma Jeesuksen avaamasta tiestä on meidän edessämme. Minä olen tie, totuus ja elämä. Minne se on se tie? Se on sisälle Jumalan läsnäoloon, kaikkein pyhimpään, iankaikkisen elämään, todelliseen toivoon. Vanhassa testamentissa uhrattiin eläimiä
uudestaan ja uudestaan. Niin kuin Aapeli Saarisalo aikoinaan sanoi 70-luvulla, kun hän kävi täällä usein kokouksessakin, niin hän sanoi, että vanhan testamentin pappeja, jos äkkiä sanoisi niistä, niin niiden ammatti kuvaa nykypäivän teurastajaa. Niin paljon uhrattiin uudelleen ja uudelleen. Ja kaikki uhrit julistivat ihmisille syyllinen. Kun Jeesus uhraisi itsensä ristillä, hänen julistuksensa on, me olemme vapaita. Vapaaksi julistettu Jumalan kasvojen edessä, syyttömäksi julistettu, mikä on enemmän kuin armahdettu. Armahdettu tarkoittaa, että ihminen on tehnyt jotakin, mutta hänet oikeudessa armahdetaan. Hän on tehnyt sen, se on totta, mutta hänet armahdetaan. Syyttömäksi julistaminen, eli vanhurskauttaminen, tarkoittaa, että hän ei ole tehnytkään mitään. Se on vielä enemmän. Me olemme syyttömäksi julistettu Jumalan kasvojen edessä. Ihmeellistä. Papit vihmoivat verta ja tuhkaa, ja Raamattu sanoo, tämän uhripalveluksen merkitys oli ulkonainen puhdistus, niin kuin Raamattu sanoo, lihan pyhittäminen ja puhtaus. Ja he uhrasivat. Kun Jeesus tuli, hänkin uhrasi. Hänellä ei ollut, niin kuin sanottiin, ylimmäisellä papilla oli vierasta verta. Kun Jeesus tuli, hän uhrasi ristillä oman verensä. Kun hän syntyi, hän oli vauva. Hänen puolestaan uhrattiin yksi turturikyyhky, joka oli köyhien ihmisten uhri. Kun Jeesus uhrasi itsensä, hän ei tarvinnut uhria. Hän oli itse uhri. Hän uhrasi itsensä ja oman verensä. Jeesuksen veri puhdistaa, niin kuin Raamattu sanoo, Jeesuksen veri puhdistaa omatuntomme palvelemaan elävää Jumalaa. Me voimme palvella sydämestämme elävää Jumalaa. Tämähän on koko seurakunnan palvelutehtävä. Kuulimme vapaaehtoistyössä, jossa kaikki olemme tavallaan mukana, esirukoilijana, taloudellisesti tukemassa, monessa työmuodossa. Niin tämä on sydämen palvelusta. Jos jonkun pakottaa tekemään jotakin, niin yleensä hän tekee sitä 2, 3 kertaa tai 4 kertaa. Ja sitten jotenkin tulee kyllästyminen tai väsyminen tai ei kiinnosta. Mutta kun se tulee meidän sydämeemme, niin me teemme sitä koko sydämestämme, ja se on sydämen palvelusta. Sen Kristus teki ristillä, että meidän sydämemme on puhdas ja iloinen palvelemaan elävää Jumalaa. Eläinuhreista ei ollut mitään hyötyä, sanoo Raamattu, ja toimituksista. Kristuksen työ vaikuttaa tänään ja aina iankaikkisuuteen. Kaikkein pyhintä ei enää ole maan päällä. Temppeliä ei enää ole. Ne ovat kuvannollista, niin kuin Raamattu sanoo. Meidän huomiomme kiintyy taivaalliseen kaikkein pyhimpään. Meillä on vapaa pääsy sinne, jokaisella. Kaikista heikoimmalla, sairaammalla ihmisellä, jonka uskonkin rakoilee, Kristuksen työn takia sinulla on tänäkin päivänä pääsy Jumalan läsnäoloon. Jumala ei vaadi sinulta suuria oppimääriä, ihmeellistä Raamatun tuntemusta, yliaktiivista Herran palvelua tai jotakin ihmeellistä toimintaa. Kristuksen työn tähden jokainen on sisällä kaikkein pyhimmässä Jumalan läsnäolossa. Heikoin ja huonoin ja kurjin ihminen yhtä lailla kuin ainakin omasta mielestään voimakkain ja paras ihminen. Meillä on välimies. Ihminen, Kristus Jeesus. Hän tuntee tarkasti meidän asiamme ja tilanteemme. Ihmeellistä antaa koko elämä hänen käsiinsä ja turvautua häneen. Kristus on istunut taivaallisen kaikkein pyhimpään, isän oikealle puolelle, sanoi Raamattu. Me muistamme Jeesuksen elämän monista tapahtumista. Me katsomme tulevaisuuteen, kuinka Jeesus on eräänä päivänä tuleva takaisin samalla päivällä tavalla, kun näimme hänet taivaaseen menevän, niin kuin hän sanoi opetuslapsille. Jeesus tekee nyt tänäkin päivänä omaa työtään. Raamattu sanoo, Jeesus rukoilee alati meidän puolestamme. Meillä on taivaallinen esirukoilija. Pyydämme usein esirukouksia, ja se on todella hyvää ja tärkeää. Joskus, ainakin minulta, unohtuu esirukoukset ja omatkin rukoukset joskus. Mutta ajatelkaa, meillä on taivaallinen esirukoilija.
Herra Jeesus Kristus. Hän ei unohda mitään. Hän muistaa aina kaiken. Hän ei unohda painaa nappia. Hän rukoilee jatkuvasti alati ja muistaa meidän asiamme. Rukoustaistelussa ei ole välinputoajaa. Joku, joka unohtuisi, kukaan ei muista minua. Minä olen unohdettu, minua ei tarvita. Kuule, Kristus tarvitsee sinua. Hän ei ole unohtanut sinua. Hänen rukouslistoillaan on sinun nimesi, kenties ensimmäisenä tänä päivänä. Hän jaksaa rukoilla sinun puolestasi. Älä katso vain menneisyyteen, mitä hän on elänyt, miten hän on elänyt täällä. Se on tärkeää, mutta hän elää nytkin. Ja hän alati rukoilee sinun ja minun puolestani, kaikkien ihmisten puolesta, taivaallisella rukouksella. Hän puhuu toinen hebrealaiskirjassa tuon rukouksen lisäksi, mitä hän nyt tekee. Hän puhuu meistä hyvää isälleen. Minun mielestäni tämä on kauniisti sanottu. Jeesus puhuu jatkuvasti meistä hyvää isälleen. Oletko joskus kuullut, että sinusta on puhuttu pahaa? Joku on puhunut sinusta pahaa syystä tai syyttömästi. Se on joskus aika yleistä, inhimillistä ihmisille, ja minäkin olen syyllistynyt siihen. Mutta ajatelkaa, Jeesus ei koskaan puhu kenestäkään pahaa. Hän puhuu meistä hyvää isälleen. Kun meitä syytetään ja meitä arvostellaan, niin Jeesus ei arvostele. Hän puhuu vain meistä hyvää. Hänen mielestään me olemme hyviä ihmisiä. Hän on kuollut meidän puolestamme. Ja huonojen ja heikkojen puolesta, epäonnistuneen ja pahojen ihmisten puolesta, hän on kuollut kaikkien puolesta. Hän puhuu meistä hyvää. Ihmeellinen asia. Joku puhuu koko ajan hyvää meistä. Ja nostaa meitä. Kiitos Jumalalle. Hän puhuu meistä hyvää. Rukoilee ja puhuu hyvää. Itse asiassa rukous ja hyvän puhuminen ovat hyvin lähellä toisiaan. Rukouksessa tulee aina olla mukana rakkaus, hyvän puhuminen ja lähimmäisen nostaminen ja kantaminen. Me olemme sisäpuolella. Kukaan meistä ei ole ulkopuolinen tänäkään päivänä, että me katsomme syrjästä, mitä ne muut tekevät, mitä siellä puhutaan. Sinä olet sisäpuolella Jumalan kasvoja ja Jumalan kirkkautta. Joku muukin alkaa nyt kuuntelemaan meitä, kun laitan tämän mikrofoni. Niin kuin eräs amerikkalainen saarnaaja saarnasi, ja tosi hankala paikka. Varmaan oliko se 6000 ihmistä kuunteli, niin hän oli laittanut puvun povitaskun puhelimeen, eikä muistanut sammuttaa sitä. Tosi paha paikka, just tärkeä hetki puheessa. Niin se alkoi vielä, niin kuin joskus olen kuullut täälläkin jollakin, niin täysillä se puhelin. Niin sitten hän ajatteli, mitä ihmettä hän selviää tästä. Niin hän otti sen puhelimen rauhallisesti. Niin Herra, mitä asiaa sinulla minulla on tänään? Ja jatkoi. Kaikki olivat ihan totisaan, jatkoivat kuuntelemista. Siellä on nyt joku, joka haluaa käyttää myöskin mikrofonia. Me olemme sisäpuolella. Kukaan meistä ei ole ulkopuolinen. Me olemme kaikki sisäpuolella, niin kuin Raamattu sanoi, hänen yhteydessään ja kaikkein pyhimmässä. Hän pitää kaikki koossa. Heidin ajatus ja laulussa, kun oli tämä sama ajatus, hän rukoilee, hän puhuu meistä hyvää. Hän pitää kaiken koossa, sanoo Raamattu. Ilman Jeesusta hänen elämäänsä maailma olisi aivan sekasorrossa ja koko maailman kaikkeus. Hän pitää kaiken yhdessä, koossa ja yhdessä. Paavalin kolossalaiskirje, yksi hänen vankilakirjeistään Roomasta. Paavali kirjoittaa kolossalaiskirje luku 1, jakeesta 17, jakeeseen 23. Ja hän on ennen kaikkia, ja hänessä pysyy kaikki voimassa. Ja hän on ruumiin, se on seurakunnan pää. Hän, joka on alku, esikoinen kuolleista nousseiden joukossa. Että hän olisi kaikessa ensimmäinen, sillä Jumala näki hyväksi, että kaikki täyteys hänessä asuisi. Ja että hän, tehden rauhan hänen ristinsä veren kautta, hänen kauttaan sovittaisi itsensä kanssa kaikki, hänen kauttaan kaikki sekä maan päällä että taivaissa. Teidätkin, jotka ennen olitte vieraantuneet, ja mieleltäne hänen vihamiehiänsä, pahoissa teoissanne, hän nyt on sovittanut. Poikansa lihan ruumiissa kuoleman kautta, asettaakseen teidät pyhinä ja nuhteettomina ja moitteettomina eteensä,
jos te vain pysytte uskossa siihen perustuneina ja siinä lujina. Näissä apostoli Paavalin kirjeen kohdassa toistuu uudelleen ja uudelleen sana kaikki ja hän eli Kristus. Hän on ennen kaikkea, hänessä pysyy kaikki voimassa. Hän on kaikessa ensimmäinen, Jumala näki hyväksi kaikki täyteys hänessä asuisi. Hän on sovittanut kaikki maan päällä ja taivaassa. Hän on ennen kaikkea, hänessä pysyy, hän on ruumiin, hän olisi. Mieleltään hänen vihamiesensä, hän nyt on sovittanut. Kaikki nämä jakeiden ydin on kaikki. Kristuksessa meillä on kaikki ja hän on kaiken tehnyt. Eilen Reino kuultiin siunaustilaisuudessa. Suntio sanoi minulle, että kiitos, kiitos siunauspuheesta. Sinä mainitsit Jeesuksen nimen. Hän sanoi, minä sanoin, että niin, kyllähän se Jeesus on tärkeä. Niin hän sanoi, edelleen puhuja ei maininnut kertaakaan sanaa Jeesus. Ja ilman Jeesusta me emme olisi täällä, hän sanoi. Ilman Jeesusta me emme olisi täällä. 12 kertaa sanalla hän ja monella muulla sanalla Paavali sanoo, ja korottaa Kristuksen nimen ja voiman. Meidän voimamme, elämämme on olla lähellä Kristusta. Jos joku on kaukana, pyydän, riennän nopeasti Kristuksen luokse. Hän armahtaa sinua, hän auttaa sinua ja hän siunaa sinua. Hän on kuolleiden esikoinen. Esikoinen kuolleista nousseiden joukossa. Jeesus oli ensimmäinen, joka nousi kuolleista ylösnousemusruumiissa. Monet ihmiset nousivat kuolleista aikaisemmin, mutta ei kukaan ylösnousemusruumiissa. Hänessä kaikki täyteys asuu. Kaikki täyteys. Täyteyssana Paavali ottaa tässä yhteydessä sanan käyttöön sen tähden, että Paavalin aikana suurimpia uhkia seurakunnalle oli gnostilainen oppi, eli tieto, joka perustui siihen, että se tieto, mikä meillä on Jeesuksesta, Kristuksesta, niin se ei riitä. Meidän täytyy saada muunlaista tietoa, mystistä, salaista tietoa, ihmeellisiä ääniä, ilmestyksiä. Kristus ei riitä meille. Paavali sanoo, hänessä on kaikki täyteys. Kristus riittää meille. Me emme tarvitse mitään ihmeellisiä lisäyksiä ja korvikkeita. Kristus on ensimmäinen ja viimeinen. Hän riittää meille ja meidän elämäämme. Hänessä meillä on lunastus, sanoo Paavali Kolossalaiskirjeen tässä tämän luetun jakeryhmän edessä. Hänessä meillä on lunastus syntien anteeksi saaminen. Hänessä meillä on lunastus syntien anteeksi saaminen. Virtasen Puusepän liikkeessä Valhojan kadulla evankeliumi teki työtään minussa. Joka päivä juoksin työpaikalta kotiin Kankurin kadulle. Kun juoksin, vasemmalla oli Hyvonin suuri tehdas. Niin kuin sanottiin, Hyvon yllä, Hyvon olla. Muistin aina, kun menin. Hyvon yllä, Hyvon olla. Varsinais-suomalaisista lyhennetty se ää pois, Hyvon olla. Eräänä päivänä riensin tavallista voimaa nopeammin. Kotini jäi melkein yhden auton alle siinä Valhojan kadun kulmassa. Sydämessä oli niin suuri kaipaus Jeesuksen luo. Menin kotiin asuntooni Kankurin kadulle. Hain vanhan rippikousta saanut sinisen uuden testamentin. Rippipastori oli kirjoittanut etulehdelle, hänessä meillä on lunastus, syntien anteeksi saaminen. En muistanut yhtään sanaa rippikoulusta Perinen Yliskylässä, en yhtään sanaa. Kaikki meni toisesta korvasta sisään ja toisesta ulos. Tai niin kuin Sanfrid Matson huonolla suomen kielellä sanoilla, meni toinen korva sisään ja toinen ulos. Mitään en muistanut. Sillä hetkessä avasin, hänessä meillä on lunastus, syntien anteeksi saaminen. Polvistui vuoteen eteen ja pyysin Jeesusta omaan elämääni.
Hänessä meillä on lunastus, syntien anteeksi aaminen. Hyvon yllä, hyvon olla. Silloin minulle tuli hyvä on olla ilman hyvoniakin, kun sisällä on hyvä, hyvä olla sisällä. Syntien anteeksi saaminen. Hänen verensä puhdistaa meidät kaikesta synnistä ja vääryydestä. Jumala asetti meidät Kristuksen työn kautta pyhänä ja nuhteettomana hänen eteensä. Ihmeellinen asia, kun tulee ihminen uskoon sillä silmänräpäyksellä, hän on pyhä ja nuhteeton Jumalan kasvojen edessä. Ei tarvitse mitään valtavaa prosessia tai tietomäärää. Kristuksessa me olemme Jumalan edessä julistettu pyhäksi, nuhteettomaksi ja täydelliseksi. Se on tapahtunut ristillä. Se on täytetty. Ei stressiä, ei liikaa yritystä. Saamme levätä hänen yhteydessään. Annetaan kuormamme hänen kannettavakseen. Se on Jeesuksen työ. Heittäkää kaikki kuormanne minun kannettavakseni. Minä pidän teistä hyvää huolta. Kuinka vapauttavan evankeliumin ihmeellinen sanoma. Hän on vapauttanut lapsensa Jumalan lasten kirkkauden vapauteen, niin kuin sanotaan. Glorious freedom. Loistava, upea, hieno, upea vapaus. Meillä on Kristuksessa tänä päivänä. Mutta me tarvitsemme tänäkin päivänä temppeliä. Raamattu sanoo, teidän ruumiinne on pyhän hengen temppeli. Ettekö tiedä, että pyhä henki asuu teidän ruumiissanne? Pyhä henki, jonka te olette saaneet Jumalalta. Meidän temppelimme on pyhän hengen temppeli, meidän ruumiimme. Meidän sydämemme on sisimpämme on kuin kaikkein pyhin. Aina täynnä Jumalan läheisyyttä ja läsnäoloa. Ei tarvitse etsiä, missä on läsnäolo. Se on minun ja sinun sydämessäsi. Jumalan läsnäolo. Olemme sisällä, emme ole ulkopuolisia. Kristus on tehnyt työnsä meidän puolestamme.